Ja näin tulette suoraan lähetykseen Tampereelle Hakametsän jäähalliin, jossa pelataan neljättä välieräottelua Tampereen Tapparan isännöidessä tänään IFK:ta vastaan. Ottelun voitot ovat ennalta katsoen se, että IFK voi johtaa voitoin 2-1, kun nyt tässä kuitenkin Tapparan voimakas painostus on tuottamassa jälleen tulosta. Anssi Melametsä istuu rangaistujen aitiossa. Harri Laurila saa maalille teki, kun hyvin heittäytyy eteen Pertti Lehtonen. Timo Jutila pystyy pitämään edelleen siniviivan, näin Tappara painostus jatkuu. Janne Ojanen paikalla sen jälkeen syöttömaalin eteen, mutta se kilpistyy puolustajaan. Janne Ojanen ja Matti Haagman kovia otteita käytössä ja tuon Kari Laitinen, joka päälle päätteeksi pääsee tilanteen purkamaan. Kun ottelun tullaan täsmälleen puolessa välissä, on tilanne jo se, että Tappara johto kentällä on 5-0. Ja tuota Melametsän rangaistusta jäljellä vielä 10 sekuntia. Näin Tapparan etsikkoaika 6. maalin tekoon on tällä hetkellä käsillä, kun uutta hyökkäystä kehitellään. Timo Jutila nostaa, hänet kaadetaan ja tuosta on jälleen Antti Koskisen käsi pystyssä. Näin Tom Draper ei maalitaan pois ennätä, vaan ajassa 30-32 odotellaan lisärangaistusta välittömästi sen jälkeen, kun Anssi Melametsä on jäähyltä pois päässyt. Uusi punanuttu joutuu menemään penkkiä kuluttamaan. Tuo mies on tällä kertaa Darren Poiko, tehokkaana runkosarjassa häirinyt pohjois-amerikkalaisvahvistus, joka nyt sitten saa puolestaan tuon rangaistuksen itselleen. Lähtee kampituksesta kärsimään 2 minuuttista ja näitä rangaistuksia on ottelussa nähty jo luvalla sanoen aivan liikaa. Ja niistä on jo yksi pelirangaistuskin annettu, mutta niihin tuonnempana, kun nyt B-pisteeltä lähtee Tappara jälleen ylivoimalla pelaamaan ajassa 30-32 yhden miehen ylivoimalla. IFK pääsee purkamaan kiekkopuolustukseen. Laksola, Teppo Numminen, puolustajapari, joka on ollut erittäin vahva ja väkevä tässä ottelun ensimmäisellä puoliskolla. Erkki Lehtonen nostaa Kari Heikkisen vauhtiin. Heikkinen vetopaikalla, mutta välissä on Simo Saarinen, olympiamitalisti puolustaja. Sen jälkeen tulee vapaa laukaisupaikka. Erkki Lehtonen on päästässä paisemaan tyhjään maaliin, mutta tähtipaita puolustaja on välissä. Näin ollaan edelleen IFK-alueella. Tapparan 5-4 ylivoima. Ja maalin kulmalta löytyy Erkki Lehtonen, joka sinetöi osuma ja tekee lukemiksi valotaululle 6-0. Sakari Lindfors, tämän kauden runkosarjan paras maalivahti ja myöskin playoffseissa erittäin korkealla prosentilla torjuva maalivahti. Ei pysty mitään tälle tamperelaiselle keskushyökkääjälle, joka myöskin Calgaryssä nähtiin. 0.5 minuuttia ennätti voiton rangaistusta tulua, kun ajassa 31.01 Erkki Lehtonen tekee lukemiksi 6-0. Erittäin tylyjä isäntiä ovat Tapparan pelaajat olleet täällä Tampereella. Ja otettakoon huomioon myöskin se, että siinä ei ainoastaan tilanne tulee vielä uudelleen. Maalin kulmalle nousee Erkki Lehtonen ja saa siitä varsin helposti siirrettyä verkon perille ja tuohon koko ketjullinen myöskin saadaan mukaan. Kari Heikkinen ja Timo Susi niin ikään osallistuivat maalin kehittelyyn ja tuohan oli erikoistilanne. Näin ylivoimamaalilla kuittaa Tappara itselleen jo 6-0 johdon ja Anssi Melametsä usean otteeseen rangaistujen penkillä tässä ottelussa ollut pelaaja tulee aloittamaan IFK:lle. Rumia otteita nähdään nyt aivan liian paljon. Se ei ole hyvää mainosta jääkiekkoilulle. Tappara pääsee avaamaan pelin jälleen IFK päätyyn. Strahanin taklaus, Laiho ja Sidius vastakkain. Sen jälkeen pääsee puolestaan omasta päästä kokeilemaan pelin avausta IFK. IFK:n ketjujohtaja Anssi Melametsä hukkaa keskialueella Petri Matikaiselle ja sen jälkeen Laurilla nopea avaus. Näin ollaan takaisin keskikentällä Tappara päädystä. Hannu Oksanen laukausi ja sen jälkeen tulee ensimmäinen torjunta. Jatkotilanteesta pystyy myöskin kiekon tielle. Siinä Sakari Lindfors, joka sujuksiaan vasten kiekon torjuu. Tämä on 4. ottelu ja 2 on IFK voittanut kotonaan. Noissa lukemat ovat olleet. Ensimmäisen ottelun IFK voitti 4-1. Toisessa olisi parempi 6-2, kun tuo toinen järjestyksessä ja toinen ottelu pelattiin Tampereella. Tuolloinhan Tappara oli puolestaan selvästi vahvempi ja voitti tuon ottelun lukemin 5-0. Tästä B-pistealoituksesta lähdetään nyt 6-0 tilanteessa katsomaan sitten tätä 4. välieräottelun loppukoitosta. Matti Haagman ja Janne Ojanen asettuvat aloitukseen ja kaikkien tamperelaisen jääkiekkoilijoiden ja jääkiekkofanien innostukseksi juuri Jukka Marttila on päässyt tähän otteluun mukaan ja hän on pitkällisen sairaskertomuksensa jälleen pelissä mukana. Lindforsin torjunta eteen. Nuo ovat olleet melko harvinaisia aikaisemmissa otteluissa. Nyt niitä on tässä ottelussa jo lukuisesti nähty. Pertti Lehtonen lähtee laukaukseen. Sen jälkeen Draper toisessa päässä torjunnassa Timo Jutila. Ja Toni Arima pääsee katkoon. Arima syöttää maalin kulmalle ja sieltä nousee vahingossa sitten Tapparapuolustaja luistimesta. Nousee kiekko verkon perille ja jälkitilanteessa alkaa jälleen tappelu. Iiro Järvi, mies joka kunnostautuu niin hyvässä kuin pahassakin tänään, näyttää tuossa tapparalaisille voimiaan. Ja tuo edeltävä tilanne vie IFK:n ensimmäisen
osuman myöskin valotaululle. Se tulee ajassa 31.59 ja puolustajan luistimesta tuo kiekko nousi verkon perille. Ja näin Tapparaleirissä ollaan hieman sunkemmilla mielialoilla. 6-1 lukemat tulevat valotaululle. Antti Koskinen menee niitä tuonne puhumaan ja sen jälkeen juonitaan sitten tuo maalin tekijä, kenen nimiin tämä maali merkitään. Varsin verkkaisesti tämä toinen erä on kulunut ja tuota, sen takia tässä myöskin näitä rangaistuksia ja muita on nähty tuolla Jarimolla, tuo maali merkitään. Mies, joka luistimien välissä oli Jukka Marttila, epäonnin soturi tuossa tilanteessa, mutta näin on peli jälleen käynnissä ja ollaan valmiina seuraaviin taistoihin. Simo Saarisen pitkä avaus tulee keskialueelle, Pekka Tuomisto poikkikentän, Darren Poikot tavoittelee kiekkoa, mutta välissä on Pekka Laksola. Laksola kaadetaan, tuohon ei Koskinen puutu, Tappara päädyssä ollaan edelleen. Erkki Lehtonen löytyy keskialueelta. Tämä löytää oivallisesti laidasta Heikkisen. Sen jälkeen Lehtonen uudelleen kulmaukseen vastakkain Pekka Tuomisto ja Timo Susi. Ja erittäin kovia taklauksia tällä kertaa kuitenkin miehestä hieman paitsi. Heikkinen taistelee Laitisen kanssa. Kiekko irti laidassa. IFK:lle avaus onnistuu ja Pekka Laksola on sitten vastassa keskialueella. Simo Saarinen, IFK-puolustuksen olympiamitalisti, on sitten tuomassa seuraavaa hyökkäystä ylöspäin karvauksesta kiekkoviin Tapparalle. Erkki Lehtonen nostaa Raimo Hirvonen vastassaan ja kokenut Raimo Hirvonen pystyy tuossa tilanteessa kiekon pois pelaamaan samalla kun 13 minuuttia on toisesta erästä jo pelattu täyteen. Draper puuttuu peliin, kiekko kulmaukseen, Teppo Numisen hyvä avaus ja näin on läpiajossa. Erkki Lehtonen takaa tulee, kun niin Simo Saarinen, Lehtonen pääsee tilanteeseen ja tekee tuossa henkilökohtaisen osuman. Tuo on Lehtoselle jo pienellä aikavälillä tässä. Toinen osuma ajassa 33.14 tulee 7-1 valotaululle ja kukapa olisi ennen ottelun alkua tällaisia lukemia osannut uskoa. Sakari Lindfors on lähdössä pois maalisen suulta samalla kuin myöskin tuolla tuo tilanne sitten uudelleen saadaan. Teppo Numinen on vapauttanut Erkki Lehtosen, hän on vapaana. Simo Saarinen koukkaa, mutta Lehtonen pääsee lyömään takakulmaan jäänuoliaisen ja näin Sakari Lindfors on voimaton. Lindfors oli lähdössä kertaalleen pois, nyt mies kuitenkin taputtelujen saattamana menee takaisin maalinsa suulle. Ja näin saadaan varmasti historiallinen syöttö Tom Draperin nimiin, nimittäin Pekka Laksola antaa tilastotietojen mukaan tuon syötön ja Tom Draper on avittanut häntä omassa päädyssä. Ja näin Tapparan maalivahdille syöttöpiste Tapparan johtaessa 7-1. IFK-päädystä hyökkäystä käynnistämässä Anssi Melametsä, mutta tilannetta edeltää siinä kähinä, josta jälleen jäähyjä on tulossa. Rönkkö menee vielä jälkitilanteessa tuppimaan, tuosta ei nyt lisää rangaistuksia näytettäisi, mutta tilanteessa on jo Rönkkö ja Pauli Järvinen ovat saaneet jo rangaistukset ja näin tästä tilanteesta jatketaan ajassa 33.25. Jäähyluukut ovat vielä auki, odotellaan nyt sitten, josko tästäkin mylläkästä lisämiehiä vielä penkeille pistettäisiin. Pauli Järvinen istuu 2-minuuttisen Tapparalta ja Marko Rönkkö puolestaan IFK:lta ja Rönkölle huitomisesta 2-minuuttinen plus 2 minuuttia väkivaltaisuudesta, joten näin odotellaan jälleen sitä, että Pauli Järvisen saadessa ainoastaan yhden 2-minuuttisen tuo tilanne muuttuu ylivoimaksi, kun ensimmäiset rangaistukset on täyteen pelattu. 4-4 vastaan pelattaessa kiekkoa tuo Anssi Melametsä, sen jälkeen Rick Strahan, kiekko päätyy Harri Laurila kiekonottovuorossa, rohkea avaus maalin edestä, näin löytyy puolustajapari Matikainen. Ja laidasta yrittää läpi seuraava Tappara taistelija, mutta IFK pääsee vastaan. Ari Häkkinen antaa päätyyn, vastassa on kuitenkin Jyrki Siljus, karvaus Oksaselle ja sen jälkeen maalintekopaikalla Laurila laukoo kuitenkin hiuksen hienosti ohi Lindforsin vartioimasta maalista. Tapparan painostus jatkuu kuitenkin edelleen, Siljus, sen jälkeen Oksanen kampataan ja täysin aivan tuossa Antti Koskinen silmien edessä. Näin on lähdössä seuraava IFK-pelaaja jäähyaitioon ja hän on Rick Strahan, tuo pohjois-amerikkalaisen vahvistus, joka on tiivistämässä IFK-puolustuksen rivejä. Tuo rangaistus tulee ajassa 34.09, kun edellisiä rangaistuksia ennen tuota on ennättänyt kulua ainoastaan 45 sekuntia. Jari Strahanin rangaistuksen syy on kampitus, näin punapaitoja ja rintarinnan parhaillaan tuolla toisen erän alussa oli 3 miestä ja 1 oli ajettu suihkuun, joten varsin rikkinäistä peli on ollut tuon ensimmäisen erän päätöksen jälkeen. Ensimmäisen erän Tappara voitti 3-0 ja sen jälkeen on sitten tässä ottelun toisessa erässä nähty nyt
tähän mennessä jo 5 osumaa ja ottelun toista erää on pelaamatta vielä reilu neljännes. Kun B-pisteeltä lähdetään jälleen Tappara ylivoimaa pelaamaan, Erkki Lehtonen, Matti Haagman ja tuon aloituksen viheltää uusittavaksi Antti Koskinen. Haagman tuota protestoi, mutta miehen aloitustyyli ei Antti Koskisen silmään sovi ja näin aloittajat saanevat jatkaa uudella yrityksellä, mutta päätuomari näki, että kiekko löytiin ilmasta ja näin aloitus uusitaan. Ja tuomarina tässä ottelussa toimivat Mauri Holmroos ja Jouni Uotila, Antti Koskinen päätuomari. Ja nämä miehet ovat siis joutuneet puuttumaan peliin tämän. Tästäkin Laksola antaa kiekon laitaan. Susi löytää Lehtosen. Susi ja Lehtonen molemmilla miehillä jo pari maalia tehtynä tässä ottelussa, kun Susi lähtee laukaukseen, eteen heittäytyy puolustaja, mutta Lepistön sivuitse laukaus menee kenttäalueen päätyyn. Laksola, sen jälkeen Susi. Näin tuo neljä hio siitä polvilta rikki, ja sieltä tulee Teppo Nummisen laukaus, joka yllättää sitten myöskin Sakari Lindforsin, ja tämä on kyllä todella musta ja pitkä ilta Helsingin IFK:lle, joka on näin tappiolla lukemissa 8-1, kun ottelua on käyty 34-37, ja Tappara leirissä puolestaan on ilo ylimmillään. Todella nopea avaus tähän ottelun alkuun. Susi teki ensimmäisen osuman jo 9 sekunnin jälkeen, ja näin laukoo Teppo Numminen lisää valotaululle 8-1. Teppo Numminen tuolta hanskan alta, ja näin odotellaan vaan se, että kaikki syöttäjätkin mukaan saataisiin, sillä pitkällisen pyörityksen jälkeen tuo osuma loppujen lopuksi syntyi. Pekka Laksola ja Timo Susi ovat tuossa osumassa syöttäjinä, ja yhtään sen vähemmälle huomiolle ei pidä jättää Erkki Lehtosta, joka oli mukana tuossa neljössä häärimässä, ja nämä miehet avasivat tuon IFK vajaalukuisen puolustuksen, ja näin lukemiksi 8-1 ajassa 34-37, ja nyt ovat sitten joukkueet tasalukuisina jäällä. IFK:lla kiekko, Melametsä antaa päätyyn, ja sen jälkeen IFK-avaus hukka teille. Siinä pääsee Marttila kiekkoon, hän taklataan, mutta mies on jättänyt lyödä kiekon päätyyn ennen sitä. IFK-päädyssä pelataan edelleen. Sieltä tulee Pertti Lehtosen pitkä avaus. Arima taklataan, mutta kiekko on siirtynyt jo Melametsälle. Melametsä ja pääsee laukomaan, mutta ei tuossa onnistu. Melametsä, joka on tehnyt IFK-avausmaalit molemmissa kotiotteluissa. Nyt kuitenkin mies ei ole vieraskentällä päässyt onnistumaan. Tänään kunnostautunut lähinnä pahassa. Ja nyt on Melametsällä kiekko uudelleen, mutta häneltä kiekko tönätään sitten takaisin keskialueelle. Näin näette myöskin tuon virallisen ottelutilanteen ja peliajan. Otteluaikaa jäljellä vajaa 5 minuuttia, ja näin on sitten Tappara täysilukuisena jälleen ylivoimalla pelaamassa. IFK-päädystä lähdetään purkamaan. Pitkä syöttö lippuu aina Tappara päätyy saakka. Pauli Järvinen ensimmäisenä paikalla, mies joka tuolta rangaistujen penkiltä juuri pääsi. Ja näin Tappara päädystä avaa Matikainen. Tämän Matikaisen nimi on Petri, ja Pentti Matikainen on puolestaan tuo mies, joka kovat kaulassa luotsaa IFK:ta. Nämä miehet molemmat vaikuttamassa hyvin olennaisesti näihin välieräotteluihin, kun IFK:lla kiekko oma maali takana. Pitkä avaus, ja keskellä löytyy kytännyt Jarkko Laiho, joka on kaksin siinä Draperin kanssa. Ja tuo on sitten mannaa tamperelaisille, jos joku Draper syöksyy vastaan ja katkaisee IFK-hyökkääjän kuljetuksen. Näin Laiholle ei tehopisteitä tuosta hyökkäyksestä kerry. Jarkko Laiholla on 1 syöttöpiste tähän mennessä välieräotteluista, ja se on toistaiseksi sitten jäänyt ainoakseen, sillä Draperin erittäin nopea reaktio tuossa tilanteessa vie IFK-hyökkääjältä kiekon pois lavasta. Pauli Järvinen, vasta jäähyltä päässyt mies, joka kuitenkin on ottelun alkupuolella jo ennättänyt maalinkin tehdä. Hän vastasi Tapparan kolmannesta, tulee pelaamaan jäälle. Ja Tapparalta odotellaan vielä 5. miestä kentälle. Jyrki Siljus on tuo mies, joka toimeen kutsutaan. Ja näin IFK jälleen alivoimaisena. IFK:lla on tähän otteluun varattuna luottomiehiä myöskin varalla, mutta heitä ei toistaiseksi ole mukaan peliin kelpuutettu. Tapparan ylivoima on ollut musertava. Miesvaihdoksilla ei ole lähdetty tilannetta purkamaan. Jälleen Tappara laukaus, Lindfors torjuu, ja jatkotilanteesta pääsee sitten myöskin IFK purkamaan. Ari Häkkisen selkään ryntää siinä Pauli Järvinen. Näin puntit tasoittuvat kentällä, kun Tappara joutuu myöskin 1 miehen lähettämään rangaistuspenkille. Pauli Järvinen saa ajassa 36-27 2-minuuttisen ryntäämisestä. Se on jo toinen ryntäysrangaistus tässä ottelussa, sillä edeltäneessä tilanteessa ajassa 33-25, kun Järvinen ja Rönkkö tuolloin olivat vastakkain, sai Rönkkö toisen 2-minuuttisensa nimenomaisesti samasta syystä. Syy, joka on ehkä yksi vaarallisimpia jäähyn aiheita jääkiekossa keihästämisen ja mailan päällä lyömisen ohella, sillä tuolloinhan mies yleensä
irti laidassa oleva mies sysätään päin laideutusta parin metrin päästä, ja kun kovalla vauhdilla tulee 100 kiloa miestä niskaan, niin tuolloin usein jälkikin on melko tuhoisaa. Tappara päädyssä maalivahti puuttuu peliin, 4-4 vastaan pelataan, ja hetken kuluttua tullaan todennäköisesti näkemään se, että IFK:kin tulee pääsemään ydinvoimapeliin. Puolen minuutin päästä on tuo Rönkön toinen 2-minuuttinen lopussa, kun Tappara kuitenkin nyt 4-4 vastaan pääsee purkamaan. Sen jälkeen Jussi Lepistö nousee rohkeasti hyökkäykseen, ja IFK-syöttö menee sitten väärään osoitteeseen. Vajaa 3 minuuttia on toista erää jäljellä. Iiro Järvi, sen jälkeen Hagman. Iiro Järvellä kiekko uudelleen, mutta hyvin karvaa myöskin Jyrki Siljus. Kiekko Pertti Lehtoselle, varsin paljon kokemusta tässä IFK-neliössä. Järvi kokemattomammasta päästä, mutta hänelläkin jo olympiahopeaa, joten varsin kovia paikkoja mies on myöskin kentällä kokenut. Tuonne Marko Rönkkö jäällä, ja IFK on täysilukuinen. Siinä Lehtonen hakee pitkällä syötöllä Rönkköä, ei tuossa onnistu, ja näin IFK vaihtaa lennosta muutaman pelaajan. Tapparaavaus, väliin pääsee Jussi Lepistö, syöttö Boikolle, mutta tältä kiekko ohjautuu Harri Laurilalle. Tapparapuolustaja nousee hyökkäykseen, on kuitenkin tilanteessa täysin yksin. Näin kiekko laitaan Simo Saarinen kiekon kanssa. Jussi Lepistö, Darren Boiko, Boiko poikittain, ja näin puoli minuuttia vielä IFK:lla ylivoimapeliä jäljellä. Pekka Tuomisto ajautuu puolustuksen keskeen, menettää sitten kiekon. Tappara ei toistaiseksi pääse purkamaan, mutta sitten Boikolta kiekko suoraan Tappara lapaan, ja jatkotilanteessa odotellaan lisärangaistuksia. Antti Koskinen on jälleen käsi pystyssä. Vajaa 2 minuuttia on tätä ottelun toista erää jäljellä, mutta jälleen on mies lähdössä rangaistujen penkille. Ja nyt vaan odotellaan sitä, että kumpi. Ja koukkaamisesta siinä näytetään Harri Laurilaa, joka on tilanteessa saanut myös itse siipeensä edeltävässä taklauksessa. Ja kuulutus tulee kampituksesta, käsimerkit kertovat koukkaamisesta. Näin Antti Koskinen käy vielä varmistamassa tuon, että koukkaaminen menee myöskin kuuluttamaan perille. Tuo rangaistus tulee ajassa 38.05, ja näin myöskin 2 valkopaitaa sitten rangaistujen penkille. Ensimmäistä kertaa tässä ottelussa IFK pelaa 2 miehen ylivoimalla Tapparan vaajalukuista yhdistelmää vastaan. Darren Boikon tehokas yhdistelmä jäälle passitetaan, mutta suoraan aloituksesta Ojanen sysää kiekon IFK päätyyn, ja näin viimeiset sekunnit alkavat kulua Pauli Järvisen ryntäysrangaistuksesta. Raimo Hirvonen, kokenut puolustaja, nostaa keskialueelle, kiekko päätyyn, ja Laksola, mutta tuosta ei pitkää tule. Viimeiset sekunnit kuluvat, ja nyt on Raimo Hirvosella mainio laukaisupaikka. Laukaus tulee maalin takatolpalta, löytyy Boikon, mutta ohjaus ei perille mene. Näin 4. mies Tapparalle juuri tällä hetkellä kentälle, kun 1,5 minuuttia on erää vielä jäljellä. Näin Tappara ahdingossa omassa päädyssä. Kiekko pelataan maalin taakse vapaalle IFK-hyökkääjälle. Sitten löytyy Kari Laitinen, kiekko uudelleen päätyyn. Ja näin Boikon etsii syöttöpaikkaa Laitinen, ja nyt on Simo Saarisen vetopaikka, Laitinen uudelleen. Ja sieltä lähtee laukaus, mutta Draper on tänään todella mies paikallaan. Hän torjuu jälleen. Ainoastaan kerran on tänä iltana Tom Draper pystytty yllättämään, ja jälleen Draperin torjunnasta sitten B-piste aloitukseen mennään Tapparan alueelle. Ja tässä tuo Tapparavahti, joka monta yksinäistä hetkiä näissä välieräotteluissa on saanut kokea joukkueensa kaaduttua molemmissa vierasotteluissa Helsingissä. Ja näin, jos tämä Tapparan johto ja voittolukemat taululle jäävät, tullaan 5. ottelu pelaamaan tiistaina 12. päivää Helsingissä, ja tuolloinhan sitten koti etu painaisi jälleen IFK:n kontolle tuota viimeistä 5. ja ratkaisevaa peliä. Matti Hagman tällä kertaa yhdistelminen sitten pelaamassa tuota ylivoimaa, enää 1 miehen ylivoima, ja tuo tapparangaistus tulee kestämään aina 3. erän puolelle saakka. Meillä ei sitten aiemmin maaleja tehdä, mutta jälleen on Draper paikalla Iiro Järven haistelusta huolimatta. Kiekko pysyy Tapparavahdin hanskassa, ja näin aloitusta viedään B-pisteellä. Ensimmäisessä erässä Draperille kirjattiin 10 torjuntaa, Linforsin puuttuessa peliin ainoastaan 8 kertaa, mutta 3 kertaa onnistui Tapparan sitten pelata kiekko Linforsin selän taakse. Tästä täsmälleen 1 minuutti on tätä ottelun toista erää jäljellä, kun B-pisteellä peliin lähdetään. IFK voittaa aloituksen. Pertti Lehtonen, Jussi Lepistö, Matti Hagman, laukaus, ja 2 tolpan kautta sitten tuo IFK-maestro, joka ennen tämän iltaista ottelua johti playoff-pistepörssiä 5 tehopisteellä, 2 maalia ja 3 syöttöä ennen tätä ottelua, ja siitä kirjataan sitten Hagmanille 3. osuma näissä välieräotteluissa. Lukemiin 8-2 tekee Matti Hagman ajassa 39
0-8. Näin kaiken kaikkiaan 10 maalia tehty jo tässä ottelussa. Se on melkoinen määrä. Ja näin tuo tilanne nähdään uudelleen sitten kentällä. Jussi Lepistön oli valtava syöttö. Matti Hagman löytyy vapaana ja maestro heittää kahden putken kautta sisään. Tom Draperkään ei tuohon tilanteeseen enää ennätä puuttua. Ja tuohon nähdään sitten myöskin kaksi IFK-puolustajaa pitkällisen pyörityksen jälkeen. Ja molemmat puolustajat saavat siitä syöttöpisteen. Sekä Pertti Lehtonen että Jussi Lepistö olivat juonimassa tuota kiekkoa Tappara maaliin. Pitkä avaus Harri Laurila, Anssi Milanetsä perässään Laurilan sokkoavaus Rönkölle. Sen jälkeen pääsee Tappara 2-1 hyökkäykseen. Pauli Järvisellä kiekko mukana. Hyvä syöttö toiseen laitaan ja siellä voidaan tyhjään maaliin. Näin ei ainoastaan 17 sekuntia ennätti edellistä maalista kulua, kun jälleen tehdään. Pauli Järvinen, maalin syöttäjä, pitelee siellä lailla kasvojaan, sillä kiekko kimmahti hänen kasvoihinsa, mutta hyvin auennut tilanne. Pisti mieheen niin paljon liikettä, että tuota tuskaakaan hän ei tuntenut, ja näin Tappara menee 9-2 johtoon, ja se 39-25 hän Nuoksanen etualalla. Ja näin tuo tilanne lähtee. Pauli Järvinen on vauhdissa, on saanut kasvoistaan kiekon mukaansa. Harhauttaa puolustajan, Häkkinen menee sivuun ja sieltä tulee takalaukaisia, joka on Hannu Oksanen, pitkään tällä kaudella poissa ollut tapperalaissentteri, joka sittemmin näyttää jälleen tehoaan. Pauli Järviselle syöttöpiste ja Oksanen tekee ajassa 39-25-9-2 lukemat. Peli jälleen käynnissä, viimeisiä sekunteja aletaan nyt sitten pelata ottelun toista erästä. Jälleen varallinen laukaus kuitenkin päin puolustaja tällä kertaa. Tappara aloittaa painostuksen tasaviisikoilla, kun pelataan. IFK pääsee jatkossa purkamaan. Laiho tavoittelee kiekkoa. Laiho, joka ei tässä erässä läpiajostakaan maalia saanut tehtyä. Kiekko jälleen puolustajan pelialueelle ja näin hieman sekavissa tunnelmissa ja merkeissä pelataan tätä keskialueella tilannetta, jossa sitten myöskin pahasti taklataan Tero Toivola, joka on punaviivalla tällin saaneena. Viimeiset sekunnit kuluvat, näin tulee tuo summeri ja Tero Toivola poistuu kentältä päätään pidellen. Häntä ilmeisesti niskaan päästiin siinä maalilla mailalla lyömään ja näin näistä lukemista sitten 9-2 lukemista lähdetään toiselle erätauolle. Ja tuo toinen erähän päättyy loppujen lopuksi lukemiin 6-2. Ensimmäisen erän oltua Tapparalle edullisempi lukemin 3-0. Ja nyt sitten jälleen on IFK luku vielä auki, mutta tuota Toivolan takausta ei noteerattu. Samalla tulevat myöskin torjunnat tuosta ottelun toisesta erästä valotaulle. Ne kertovat siinä maalivahti Draperin puuttuneen peliin 8 kertaa. Hänen selkänsä taakse kiekko upotettiin kahdesti, kun toisessa päässä Lindfors torjui 12 kertaa ja päästi vielä päälle päätteeksi 6 kertaa kiekon selkänsä taakse, joten melkoisia määriä on maaleja tässä ottelun toisessa erässä tehty. Samanaikaisesti, kun täällä ottelun toiselle erätauolle yleisö poistuu, saa myöskin viereeni tänne tamperelaisittain kokeneimman kiekkokasvon, joka Tapparan kuviossa pyörii. Joukkueen manageri Kalevi Numminen. Nyt tilanne on sellainen, että puolustajat ovat nimenomaan tässä ottelussa tehneet melkoisen määrän ja tukunoita tehopisteitä. Mikä onko tässä joku erikoinen taktiikka, mikä pyörittää tuon pelin jatkuvasti puolustuksen kautta aivan hyökkäyksen kärkeen? No sanoisin, että ei mitään erikoistaktiikkaa siinä mielessä, että lähinnä tietysti Tapparan taktiikkana oli se, että pitää saada ensimmäiset maalit, jolloin saa tavallaan ne maalit aukaisee sitten IFK ja pakottaa IFK niin kuin pelaamaan ja tästä linjapuolustuksesta, missä IFK on nyt ne aikaisemmat pelit ollut, niin pakottaa niin kuin irtautua ja tulee niin kuin ulos. Ja tänään on näin tavallaan, tai tämä on saatu niin kuin rikki ja hyvin onnistuttu, niin maalit syntyy niin kuin tekopaikoista. Ja tänään useampi maali on syntynyt justiin pakkien hyvästä niin kuin hyväksikäytöstä. Tuo IFK-puolustajien varsin voimakas vastaantulo ja heittäytyminen on kiinnittänyt huomiota edellisissä peleissä ja tällä kertaa Tappara on pystynyt tuonne puolustuksen sekaan menemään niin tanakasti, että puolustajat eivät ole enää maskeja päässeet tekemään. Onko sinulla tietoa, onko tähän erityisesti myöskin pyritty tähän sisäänpelaamiseen? Kyllähän tässä varmaan Korveranen on kiinnittänyt erityistä huomioon tähän ja painottanut sitä, että on turha vetää heti näihin vastaan tuleviin pakkeihin, että muuta kuin hetki odotetaan ja sitten tehdään seuraava siirto, niin tilanne on jo taas erilainen ja Tapparan kannalta paljon vaarallisempi.
Kun kamera seuraa noita Tapparan mestaruuslippuja, joita Hakametsän hallissa roikkuu erittäin lukuisa rivi, niin samalla lienee aika mennä seuraamaan sitten noita ottelun ensimmäisessä erässä syntyneitä ratkaisevia osumia. Noihin lippuihin kerkeämme vielä palaamaan myöhemmin, mutta hetken kuluttua pääsemme tuohon ottelun avauserään, joka teiltä hyvät katsojat jäi näkemättä ja jossa tätä ottelua jo hyvin pitkälle ratkaistiin. Näin tullaan ottelun ensimmäiseen erään. 1-0 lukemat on tullut playoffin historian nopeimmassa ja 0-9, kun nyt tuo kiekko Janne Ojanen. Toiselle kulmalla nousee Arto Kulmala, joka siirtää kiekon Sakari Lindforsin selän taakse. Ja näin on tuo tilanne pelattu IFK-vahdin sivuitse. Siinä puolustus pelataan ilmeisesti melko vasti. Mitenkä sinä kommentoisit no, tuota? No tämä oli tyypillinen justiin IFK:n hyökkäyksen jälkitilanne. Tästä näin se lähtee. Toivolan erinomainen nopea syöttö keskialueelle, jolloin IFK ei ole puolustusvalmiudessa. Tilanne 2-1 vastaan, jossa Ojanen valen laukaus kääntö syötöksi näin. Kulmalla raitimies ottaa haltuun, niin kuin tältä leftin, eli vasemmalta puolen pistää kiekon sille lavan osa-alueelle, minkä hän parhaiten hallitsee, eli tänne oikealle, ja kiekokielellä sanottuna niin kuin raittia nostaakin laataverkkoon. Ja näin ollaan sitten jo ottelun ensimmäisenä viimeisellä minuutilla. Tappara johtaa 2-0. IFK on alkanut painostus, kilpistyy Harri Laurilan hyvään puolustusesityöhön, ja sen jälkeen Rönkkö karvaa vielä kiekon itselleen. Nyt nappaa kiekon Hannu Oksanen, edelleen haparointia Tappara päädyssä, mutta sitten pääsee Laurila avaamaan, ja Pauli Järviselle pelataan kiekko. Tämä vie suljun muljun tuonne IFK-alueelle, kiertää läpi koko puolustuksen ja laukkoon. Tuossa Sakari Lindfors pystyttiin jälleen hyvin läheltä ja lähipelillä harhauttamaan tuo Tappara-kuvio. Painoi aivan loppuun saakka. Nythän Rauno Korpi tähän kahteen toiseen ja kolmanteen ketjuun teki pienoisia muutoksia näihin viimeiseen otteluun. Onko tästä ollut teillä Tappara-leirissä erikseen puhetta miesten erikseen tuonne keskenään istuttamisesta? No lähinnä ne on valmentajien asioita, enkä meillä on selvä työjako, enkä ole näihin puuttunut. Maali tyypillinen justiin, voidaan sanoa tasatilanne maali. Maali voi sanoa, että 3 IFK-miestä, 2 Tapparan miestä, Järvisen henkilökohtainen suoritus, jolla hän harhauttaa vastustajan pakia, laukaisee sitten todella tulisesti. Tämmöinen niin kuin voi sanoa, että henkilötasolla paras mahdollinen suoritus, joka päätti maaliin. Tässä jatkossa tulemme näkemään sitten hieman tuollaista ylimääräistä jääkiekkoiluun kuuluvaa tai kuulumatonta kahinaa, joka tulee koristamaan tätä ottelun ensimmäisenä päätöstä. Ja nythän ovat vastakkain valmentajat, jotka ovat olleet vastakkain jo kolmissa. Tämä on kolmas peräkkäinen playoff-yhdistelmäottelu. Tuolloin Matikainen valmensi Kärppiä, silloin kohdattiin ensin semifinaaleissa 2 vuotta sitten. Viime vuonna joukkueet olivat vastakkain Kärpät ja Tappara. Tuolloin myöskin samat valmentajat nähtiin. Ja nyt tämä IFK-peli, se ikään kuin ajautuu valmentajan käsistä pois. Kuinka sinä kommentoisit tuota tilannetta? Matikainen pystyy auktoriteetillään pitämään pelaajat hanskassa, mutta nyt näissä alivoimatilanteissa alkaa sitten joku myllätä. Joo, tämä on tyypillistä. Siis toinen joukkue rupeaa turhautuu ja kuumana käyrään. Ei tässä voi toivoa mitään muuta kuin, että tämä 2 viimeistä erää pysyy tuomarin käsissä, mutta ennen kaikkea voin sanoa, että tämä ei ole vielä mitään, jos katsotaan toivottavasti tulevaa tiistain peliä, jolloin tuomarien osuus on nimenomaan tässä asiassa erittäin ratkaiseva, koska panos on todella kova ensi viikon tai nyt seuraavana tiistaina, jos tästä Tappara selviää niin kuin nyt tältä näkymältä niin kuin näyttää, koska silloin voi tapahtua ihan mitä tahansa. Ja nyt ollaan sitten toisen erän puolella, ottelun toisen erän alkupuolella. Palataan tuohon kiinnostavaan aiheeseen näiden joukkueiden pelityylin erilaisuudesta vielä, mutta tässä Erkki Lehtonen tuo teille silmien eteen ottelun yhden osumista, eli 4-0. Tuo syntyi 5-3 ylivoimalla rebound-tilanteesta. Lehtonen viimeistelee ajassa 23-53 tuon 4-0 osuman, ja tuosta ei sitten syöttäjiä luonnollisestikaan tule, koska rebound-tilanne tuota maalintekoa edelsi. Tässä vielä mennään tuohon, ja tuota tilaa, joka IFK-pelialueelta löytyy, sitä kertoo se, että tilanteessa on Tapparalla 2 miehen ylivoima. Näin ollaan sitten jälleen pelitilanteessa seuraamassa näitä maalitilanteita, ja tuolta tulee sitten puolestaan Suden 5-0 laukaus. Se löytää aivan ylänurkasta
kiekko löytää tiensä tuonne verkon perille ja tuo tehtiin näissä 25-05. Timo Jutila ja Teppo Numminen, jälleen kaksi puolustajaa syöttämässä tuota osumaa. Näin tuo tilanne maalintekotilanteeseen asti pyöritetään ja sieltä tuo raudanluja laukaus tulee. Tuohon pelityylliseen erilaisuuteen vielä palatakseni, Kalvi Numminen, Tappara ei aio lähteä kovaan peliin mukaan sillä, että pelataan aivan sääntöjen äärirajoilla. No meillä ei ole mitään syytä niin kuin lähteä siihen, koska ei kuulu, tai voi sanoa sillä tavalla, että se ei ole meidän joukkueen tavaramerkki, että kyllä meillä on lähinnä. Tietysti pelataan kovaa sääntöjen puitteissa ja ollaan tämmöisessä teknisessä kiekon osassa ja sitä kautta koetetaan saada ratkaisua, että tuolta, niin kuin tässä jo totesin, niin tiistaina on aika kuumat tunteet justiin tällä osalla, että minkälaisen kulun peli saa, niin voi olla dramatiikkaa mukana. Nyt pelataan aivan tämän kauden huippuhetkiä, eli ennen vaikea irrottautua hieman ajassa taaksepäin, mutta nyt on pelattu varsin pitkä kausi. On pidetty erilaisia välikuukausia, pitkä oli joulutauko ja sen jälkeen tuo olympiatauko venähti jälleen kuukaudeksi. Kuinka se Tapparalle on tämä kausi sujunut? Siellä tuli jonkinlaisia taantumakausia, mutta minkälaisia kommentteja sinulla tuohon varsin pitkäksi venähtäneeseen kauseen on? No kausihan on ollut tietysti pitkä ja silloin kun se on pitkä kausi, niin nämä kuntokäyrät heittelee, on nousua ja laskua. Toivottavasti ratkaisupelit ovat nyt meillä edessä, niin meidän joukkueet kestää tämän ja sitten tiistai. Ja mä uskon sitten, jos siitä selvitään eteenpäin, uskon, että ei me ensimmäisenä taivuta. Jos joku joukko on meitä parempi, niin okei, se on ja sillä siisti. Kiitoksia, Kalvi Numminen. Sinut tähän aivan yllätyksellisesti tähän tilanteeseen tänne. Lähdimme seuraamaan näitä tilanteita. Olemme päässeet tuon varsin nopean Tappara-alun nähneet sen ratkaisevat maalit, josta tämä ottelu on venähtänyt. 9-2 lukemissa ollaan ja odotellaan kolmatta erää. Kiitos. Hyvä. Täällä jäähallissa on SM-liigan pronssiottelu. Ilves on täällä kotijoukkueena ja Tuka täällä on sitten toisena, niin se selviää viimeistään tiistaina. Ja tämä ottelu on siis sillä tilanne on sen laatuinen, että tuon ajassa 20.00, eli kun varsinainen peliaika oli ensimmäistä erästä pelattu täyteen, tuli väkivaltaisia hetkiä jäälle, joista ensin Toni Arima sai 2+2 minuuttia syynä väkivaltaisuus. Ari Lähteenmäki, joka teki playoff-historiaa siinä mielessä, että hän ei ole näissä välieräotteluissa ollut jäällä peliaikana eikä tänään lainkaan, mutta silti ajassa 20.00 mies intoutui leikkiin mukaan, hankki 2 minuuttia 2+2 väkivaltaisuudesta ja päälle päätteeksi pelirangaistuksen käytöksestä, joten näin hänkin sai nimensä tämän vuotisen playoff-pelien historiaan. Miestä on aiemmin vuonna 1981 IFK on voitettua mestaruuden lyönyt voittokiekon tuolloin Porin Ässien verkon perille. Ja tuosta ennätettiin paljon puhua. Lähteenmäistä puhuttiin erittäin vahvana lupauksena. Ja sen jälkeen mies on sitten säännöllisesti myöskin täällä kotoisessa pääsarjassa esiintynyt, joskin väliin aika ikävissä merkeissä, joihin varmasti kiekkoystävät ovat kuluneina vuosina pääsee tutustumaan. Nyt on Tappara omassa päädyssään valmiina ottelun kolmanteen erään. Maaliin toki tekijöitä, jos luetellaan nopeassa tahdissa, kun samanaikaisesti myöskin tieto tulee karsintapaikkakunnalta. 50 minuuttia on ennätetty pelata jo SM-liigan karsintaa kiekkoreippaan ja KK välillä. Reipas tulee Lahdesta, KK Kouvolasta. Ennen tätä ottelua Reipas johtaa ottelussa 2-1, ja kun 10 minuuttia varsinaista peliaikaa on Lahdessa jäljellä, on ottelu tasalukemissa 2-2. Tapparan maalintekijöitä 1-0 Susi, 2-0 Kulmala, 3-0 Paupi Järvinen. Näin päättyi ensimmäinen erä. Toisessa erässä Erkki Lehtonen 5-3 ydinvoimalla, 4-0 Timo Susi 5-0. Kun sitten 6-0 teki Erkki Lehtonen, jälleen oli ylivoimasta kyse. 6-1 teki Toni Arima, 7-1 jälleen Erkki Lehtonen asialla. Ja sitten 8-1 Teppo Numminen, 8-2 Matti Hagman ja 9-2 Hannu Oksanen. Näissä lukemissa ollaan. Ja näin on myöskin Jarmo Uronen siirtynyt tuonne IFK-maalille samanaikaisesti, kun 32-30 Tom Draper tulee vastaan ja torjuu jälleen. Ja näin on sitten Matti Hagmanille tulossa rangaistus aivan kolmannen erän aluksi.
ottelussa tullaan kirjaamaan todella pitkiä jäähysärakkeita. Matti Hagman joukkueensa kokeneinta ja tehokkainta kalustoa lähtee jäähyläajassa 40.06, eli ainoastaan 6 sekuntia kolmatta erää tuolloin pelattu, kun Matti Hagmanille tuo 2 minuuttia viheletään. Ja sitten on kiekko Iiro Järvellä. Järvi peruuttelee tuonne omaan päätyyn, harrauttaa sinne Jarmo Urosen mennessään ja sieltä tulee pitkä avaus. Pekka Laksula pääsee ilmasta kiekkoon käsiksi, mutta Antti Koskinen havaitsee tilanteessa korkean mailan ja näin peli katkoo. Sakari Lindfors, jonka itseluottamusta Pentti Matikainen ensimmäisen ottelun jälkeen eritoten painotti, mutta on nyt otettu tässä vaiheessa ottelua sivuun. Näin myöskin sivuun näyttäisi siirtyneen myöskin Ari Häntinen, joka on tuossa vaihtoluukulla luukku avaamassa. Ja tässä on Jarmo Uronen lähikuvassa. Sen sijaan Sakari Lindfors ei löydy edes vaihtopenkiltä. Hänet on ilmeisesti pistetty jo keskittymään sitten laskettuun tiistain otteluun, joka nähdään IFK-lehdissäkin todennäköiseksi. Ja näin hän on keskittymässä tuohon viidenteen ja ratkaisevaan joukkueiden väliseen kamppailuun. IFK pelaa 4-5 vastaan, pystyy tuon tilanteen purkamaan. Pekka Laksola hakee omasta päädystä. Hänellä puolustajaparinaan normaali yhdistelmän mukaisesti Teppo Numminen. Laksolan avaus, kiekko Arto Kulmalalla. Tappara vaihtaa miehiä lennosta, kun Tero Toivola pääsee laukaisupaikalle. Tuo nopeainen laukaus menee kuitenkin yli Urosen vartioimasta maalista. Jälkimmäinen minuutti tuosta Hagmanin 2-minuuttisesta käynnistyy juuri tällä hetkellä, kun Jutila jättää Ojaselle. Näin on Tappara päässyt lennosta vaihtamaan koko viisikkonsa. Ja kiekko lyödään tuonne Urosen ulottuville. Hyvin aktiivisesti Uronenkin puuttuu peliin tällä kertaa, kun antaa kuitenkin päin Tappara pelaajaa. Jatkotilanteessa Ojasta ajetaan 2 miehen voimalla ja tuo on sitten Ari Kuisma, joka on vaihtopenkiltä otettu 3. erään. Toivottavasti sellaisesta ei tarvitse puhua, että hän on tuollaiseen pohjois-amerikkalaiseen poliisirooliin otettu erittäin tehokasta Tappara-pelaajaa Telomaan. Kuisma, joka huippuhetkensä jääkiekkoilija on kokenut kaudella 82-83 voitettuaan hopeaa tuolloin juniorien jokerien hyvin nuoressa ja itsevarmassa joukkueessa. Tuolloin oli vastustajana IFK. Sen jälkeen Kuisma on kärsinyt loukkaantumisista ja miehen tien tuonne vaihtopenkille useampaan otteeseen vienyt. Nyt Kuisma sitten näyttää nuo epäurheilijamaisimmat puolensa puuttumalla tuossa peliin. Näin tuollaiseen tuplataklaukseen siihen väliin Janne Ojanen pakotetaan ja tilanteessa sitten alkavat mailat käydä korkealla, tunteet kuumina. Janne Ojanen lähdössä rangaistujen penkille ja Kuismalle niin ikään rangaistuksia. Tuo rangaistuksen tulevassa ajassa 41-23. Janne Ojanen tuossa tuohtui tuosta tuplaniitistä, joka häneen kohdistettiin ja näin hän myöskin saa siinä 2-minuuttisen sääntöjen vastaisista otteista. Mutta IFK-penkillä istuu vastaavasti sitten 2 miestä. Tämä ei varmasti miellytä Janne Ojasta, joka on tällä kaudella saanut ehkä enemmän kuin yksikään jääkiekkoilija Suomessa, sillä hänellä on nuorten MM-pronssi, olympialaisten hopea, ja nyt sitten mies pelaa Tapparassa kohti suurta tuntematonta, sillä neljäs ottelu on kyseessä ja Janne Ojaselle vihelletään 2 minuuttia, kun Kuismalle puolestaan tulee 2+2. Näin IFK:lla tulee noita jäähyjä riittämään. Niistä kirjanpito vaatisi aivan erikseen muutaman miehen työpäivän tässä ja työillan. Ja jälleen lyödään mailalla. Tällä kertaa Toivola on kohteena. Anssi Melametsä, Timo Jutila kiekon perässä tällä kertaa tuolla Tappara-alueella. Jutilalla kiekko. IFK pelaa siis 3 kenttäpelaajalla. Siihen nähden Melametsä karvaa varsin korkealta. Nyt tulee vauhtiin Tero Toivola. Tällä vastassa on kuitenkin kokenut IFK-puolustajapari. Näin tulee Jutilalle kiekko. Kiekko pelataan noiselle puolustajalle. Siinä on Laurilla vetopaikka. Laurilla jättää puolustukseen, mutta kiekko ohjautuu puolueettomalle pelialueelle. 2 minuuttia hetken kuluttua täyttymässä. Kulmalla kiekko. Ja näin myöskin Hagman pääsee kohta jäälle mukaan. Jutilalla vetopaikka, syöttö kuitenkin vielä Kulmalalle. Kulmala antaa takatolpalle, mutta sieltä ei verkon perille kiekkoa saada. Urosta ei siis sivuilta. Nyt lyö Pertti Lehtonen. Tuo kokenut puolustaja intoutuu nyt myöskin sääntöjen vastaisiin otteisiin. S42-12 ja nyt sitten odotellaan Antti Koskisen otteita. Kuten Kalevi Numminen sanoi, erittäin suurta linjaa merkitsee nyt tuomarien ote tässä
loppuvaiheilla. Ja Koskinen menee antamaan rangaistuksia Matti Hagman joukkueensa kapteenina. Hänellä on puheoikeus, hän menee tuohon protestoimaan ja molempien joukkueiden jäähyaitiot avautuvat. 42-12 pelattu, kun Tero Toivola ja IFK on Pertti Lehtonen. Molemmat miehet passitetaan jäähypenkeille. Ja huitomisesta tulee 2-minuuttinen molemmille tässä ottelun kolmannessa erässä. Kun kolmanteen erään on saatu jo 5 rangaistusta, ei ainoatakaan maalia. Ja noita maalejahan on aiemmin toki tehty niin, että Tappara johto on 9-2 ottelua pelaamatta 17,5 minuuttia. Varsin rikkonaista peliä toisen erän alusta ja oikeastaan tuolta ensimmäisen erän päätöshetkiltä tuo tilanne sukeutui. Nyt on kiekon kanssa Petri Matikainen, joka tuo kiekon ja hyökkäyksen tuonne. IFK päätyy laukoon kohti etukulmaa. Uronen torjuu ja Raimo Hirvonen yrittää teurastaa, mutta ei siinä onnistu. Uronen puolestaan ottaa hieman kevyemmin ja huumorin kannalta avaa peliä varsin korkealta. Näyttää olevansa laatuluokan maalivahtaja. IFK pääsee hyökkäämään nyt 3-3 vastaan pelattaessa. Saarinen kiekko kulmaukseen. Tuomisto ja tuomisto syöttö Saariselle onnistuu. Tämä laukaus kuitenkin ohi Tappara maalista. Saariselle pelataan kiekkoa uudelleen. Hän on tunnetusti erittäin kova laukoja. Ja sen jälkeen on Pekka Tuomista veto paikalla. Ja tämä mies, joka harvemmin koiruuksiin innostuukaan, tekee juuri tällä hetkellä kouluttaja ja kasvatti seuransa maalivahdin selän taakse. IFK on kolmannen osuman aloitaululle. Muuttuvat lukemat 9-3. Peliajassa 43-02. Ja Pekka Tuomisto on tuon maalin tekijä. Siinä on välissä Dreyfusin torjunta, joten toskinpa Simo Saariselle syöttöä sitä annetaan. Näin ei käy rebound-tilanteesta Tuomistolle. 9-3 osuma ja keskipisteelle aloitus. Kummaltakaan joukkueelta. Sieltä tulee tuo maali vielä Draperin torjunnasta. Draper on jo menettänyt maalinsakin, kun tuo maali sen tehdään. Siinä lähikuvassa Pekka Tuomisto ja taustalla Simo Saarinen, jonka laukauksesta tuo tilan kehkeytyi. Erkki Lehtonen vastassaan Matti Hagman. Nämä miehet pelaavat aloitusta. Teppo Nummiselle kiekko päätyy. Numminen ja Irojärvi vastakkain. Samanaikaisesti kun päättyy hetken kuluttua tuo Janne Ojasen 2-minuuttinen. Näin kiekko Teppo Nummiselle, joka pyörittelee IFK-puolustuksen kesken. Sen jälkeen Iiro Järvelle kiekko. Ja Ojanen kentällä näin. Tapparalla 4 IFK-3 kenttäpelaajaa vastassa. Laidasta avaamassa Järvi kiekko Hagmanille. Näin kokeneet IFK-pelaajat tappavat aikaa. Uronen joutuu puuttumaan peliin. Lepistö ja Hagman, 2 punapaitaa pelialueen kulmauksessa. Sitten kiekko pelataan Pekka Laksolalle. Laksola odottaa hetken, että Tappara saa tuon 4 ylivoimapelinsä kuntoon. Näin kiekko toiselle puolustajalle ja sieltä tulee vielä ristisyöttö Ojaselle. Laksola, Ojanen ja näin laukaus. Ja tuliko tuo torjunnasta vai maalipuista kentälle? Kyllä se levyhanskasta ilmeisesti tuo kiekko kentälle takaisin palasi. Kyllä Uronen on mies paikallaan. Hänen selänkänsä taakse ei siis kiekko ole vielä kertaakaan lyöty. Nuo kaikki Tapparan 9 maalia on tehty jo ottelun 21. erässä. Ja näin tulee syöttö sitten jälleen Ojaselle, joka tällä kertaa laukoo hiuksen hienosti ohi taka yläkulmasta. Pertti Lehtonen ja Tero Toivola, tuo äskeinen kahakapari, jälleen vastakkain. Ja näin kiekko ajautuu tuonne Tapparan päätyyn. Pekka Laksola ottaa kiekon ja näin Laksola rauhoittaa peliä oman maalin takana. Ja Arto Kulmala. Kulmalla kiekko poikittaissyöttö jäälle tulossa Tapparalta miehiä. Siinä ei kuitenkaan Laurila voi kiekkoon koskea, koska olisi vihelletty väärä vaihto. Sen jälkeen jälleen kähinää tuolla pelialueen reunuksessa. Saarinen ja Toivola vastakkain. IFK on harppunahyökkäys. Reiperi torjuu kiekko hänen torjunnastaan. Ja näin ajassa 44-51 Tappara vaadin torjunta. Raimo Korpi. Ollaan lähdössä. Peliä ei ole käyty tällä välillä, ei sitten hetkeä, mutta senkin merkittävämpiä tapahtumia aloitaululla on nähty, sillä Iiro Järvi sai 5 minuuttia väkivaltaisuudesta Tero Toivolalle. Pelirangaistus tuli käytöksestä. Näin sekä Ari Lähteenmäki että Tero Toivola ovat syyllistyneet pelirangaistuksen arvoisiin tekoihin, eli miehiä ei tässä ottelussa sen koommin tulla näkemään.
tuo Lähteenmäen pelirangaistus tuli ajassa 20 tasan ja 44-51 oli peliä pelattu, kun tuo Irojärven ja Tero Toivolan kähinä tuli ja Toivolalle siitä niin ikään pelirangaistus. Janne Ojanen syöttöpuolustukseen ja näin on 5 minuuttia reilu täyteen pelattu tätä ottelun kolmatta erää, kun myöskin Reijo Mikkolainen pääsee pitkästä aikaa kokeilemaan playoff-jäätä loukkaannuttuaan edellisessä Tampereen ottelussa ja tekee siinä heti aluksi itselleen nimen valotaululle, sillä hän tekee ottelussa 10-3 johtolukemat Tampereen Tapparalle ajassa 55-16. Siinä olympiamitalisti Reijo Mikkolainen ja näin päästään tuon edeltäneeseen tilanteeseen. Sieltä tulee tuo laukaus syöttö takaholpalle ja siitä Reijo Mikkolaisen ohjaus, joka menee Jarmo Urosen suojuksista verkon perille. Se onkin ensimmäinen Tappara-osuma, joka on tehty Urosen aikana. Reijo Mikkolainen maalin tekijänä. Keskipisteen aloitusta vielä odotellaan, kun sitten myöskin Arto Kulmala ja Harri Laurila saavat tuosta osumasta syöttöpisteet. Antti Koskinen tulee vielä puuttumaan tuonne Tapparavaihtoaition luokse tilanteeseen, mutta siellä neuvonpitoa vielä käydään. Samalla tulee myöskin erittäin ratkaiseva tieto SM-liigakarsinnoista. Kiekkoreipas KK, 58 minuuttia pelattu ottelua ja tilanne 3-3, joten erittäin tiukkaa taistoa. KK joutuu käymään tuon ykkösdivisioonan tämänkautisen eliitin kanssa. HPKhan sieltä suoraan jo nousi ja näin Kiekkoreipas on sitten Saipan jälkeen tulossa tuohon karsijajoukkueeksi. Ja ensi kaudellahan SM-liigassa tullaan näkemään kaiken kaikkiaan 12 joukkuetta samanaikaisesti, kun Tommi Pohja joutuu kärsimään tuota Tapparan rangaistusta, jota ei valotaulakaan näy, mutta eikä se mies voimaan kentälläkään vaikuta, mutta tuo on tuollainen muodollinen toimenpide. Hannu Oksanen karvaamassa kiekkoa, sen jälkeen Uranen ottaa kiekon välittömästi peliin mukaan, mutta Antti Koskinen ennättää viheltää pelin poikki. Jarmo Uranen, joka erittäin hyvin pelatun muutaman aikaisemman kauden jälkeen hieman yllättäen on jäänyt sivuun ja on sittemmin jäänyt Sakari Lindforsin kakkosmieheksi. On pelannut tämän kolmannen erän varsin näyttävästi. Petri Matikaisen syöttö Laurilalle. Laurila odottelee vetopaikalla, syöttää vielä Pauli Järviselle. Järvinen kiertää siinä ja väistää tuon IFK-taklauksen, mutta IFK:lle kiekko. Näin nousee tilanteessa Marko Rönkkö. Syöttö eteenpäin. Laiho ei kiekkoa näe. Matikainen, sen jälkeen Silius. Silius keskialueella ja tämä Tapparan 5-4 ylivoima jatkuu ja sehän ei tule maalista päättymään. Siinähän yksi osuma on jo tuon jäähyn aikana tehty ja näin yritetään jo toista. Kun 5-minuuttinen tulee jääkiekkoilussa sen aikana, ei vastustajan maalien teko mies lukumäärään kentällä vaikuta. Eli vaikka kuinka monta kertaa Tappara nyt kiekon verkon perille mättäisi, IFK miesluku tuon 5-minuuttisen aikana nouse. Laiho saa kuitenkin pudottua tuon tilanteen ja näin IFK:lla on hetki aikaa hengähtää. 3,5 minuuttia lähes on kuitenkin tuota Iirojärven rangaistusta vielä IFK:lla kärsittävän. Pertti Lehtonen, joukkueensa varakapteeni, oman maalin takana. Mies, jonka piiskalaukauksesta paljon puhutaan, on sillä yllättänyt monta maalivahtia myöskin tällä kaudella. Hän on tehnyt kaiken kaikkiaan 13-30 tehopistettä runkosarjassa. Sitten tulee IFK-puolustuksen tilanteen purku ja Joel Paunio, joka myöskin vaihtopenkiltä on ottelun mukaan otettu, törmäilee keskikentällä Jarkko Laiholla kiekko syöttö tuonne Tappara päätyyn ja näin on 3 minuutti ja tuosta Järven rangaistusta käynnistynyt. Hannu Oksanen tulee työnsä tehneenä kentältä pois, kun samanaikaisesti Anssi Melametsä kieputtaa Tappara päädyssä, mutta nyt on sitten puolestaan Tapparan 3-2 ylivoimahyökkäys kiekko Kari Heikkiselle. Syöttö keskeen, välissä on Ari Kuisma. Kuisma ja Melametsä ottavat miehen tarkasti, mutta lisää valkopaitoja löytyy. Näin tuo Tapparan myllytys jatkuu. Nyt on hyvin välissä Ari Kuisma, joka pääsee kiekon tielle ja jatkotilanteessa Paunio pystyy purkamaan. Melametsän syöttö liiaksi taakse ja mies ennättää paitsioon. Näin pelikatko ajassa 47-26. Samanaikaisesti Antti Koskisella on keskusteltavaa Tommi Pohjan kanssa. Ilmeisiä sääntöepäselvyyksiä. Nämä lukuiset rangaistukset alkavat jo tässä tuottaa. Näin toimitsijoita joudutaan informoimaan kaikista mahdollisista tilanteista, jotka tässä ottelussa saattavat tulla kysymykseen. Janne Ojanen tulee yhdistelmineen nyt pelaamaan sitten tuota mies ylivoimaa ja Ojasen toiselle laidalle Tero Toivolan pelirangaistuksen jälkeen on tullut Reijo Mikkolainen, on tehnyt jo yhden maalinkin ja tuo oli 10. Tapparausuma, jolla Tappara siirtyi 10-3 johtoon ajassa 55-16. Arto Kulmala
hän on tässä ottelussa myöskin yhden osuman jo nimiinsä saanut. Arto Kulmala syöttö maalin taakse, Rick Strahanilla kiekko. Varsin rohkeasti tuo IFK-pakki omassa päässä pyörittelee joukkueen pelatessa neljällä. Näin tuo purku sitten onnistuu kiekko Draperille, Timo Jutila. Ja Janne Ojanen loppujen lopuksi hakee tuon avauksen varsin alhaalta. Ojanen joutuu IFK-puolustuksen kesken, voikko jo nyt purkamaan Jutila Kulmala. Varsin pitkiä kuitenkin tämä sama Tappara-yhdistelmä nyt pelannut tätä ylivoimaa. Ja näin IFK pääsee tilanteen purkamaan. Timo Jutila syöttö toiselle puolustajalle, joka on Jukka Marttila. Janne Ojaselle kiekko, Ojanen yrittää avata laitaan, mutta Rönkkö on välissä. Sen jälkeen Jutila karvaamassa kiekkoa pois Raimo Hirvoselta, joka kuitenkin onnistuu kiekon lyömään. Tappara päätyy. Jukka Marttila, joka oli yksi viime kauden komettapuolustajia, on tämän vuotisen nuorten MM-turnauksen jälkeen joutunut olemaan pitkään sivussa. On nyt oikeastaan saamassa vastaan pitkästä aikaa kunnolla peliaikaa. Ja tässä tuota Tapparan vaihtoaition hieman helpottunutta tunnelmaa tästä vaiheesta. Ja samanaikaisesti on sitten jälleen IFK:n jäähyluukku auki. Minuutti 7 sekuntia Irojärven 5 minuuttista on jäljellä, kun Marko Rönkkö menee hänelle seuraksi tuonne aition ajassa 58.43. Ja huitomisesta tulee tuo Rönkön 2-minuuttinen. Näin kuten kamera kertoo, on varsinaisessa vaiheessa nähty vähintään pari miestä. Jommalla kummalla jäähypenkillä olihan tuossa toisen erän kuluessa myöskin Tapparalla ajoittain ahdinko niin, että IFK pelasi 5-3 vastaan. Harri Laurila, yksi Tappara-puolustuksen varsin tehokkaista puolustajista tänään, nostaa kiekkoa kohti IFK-päätyä. Ja Petri Matikainen hakee itselleen toisen pelihanskan samanaikaisesti, kun IFK joutuu päästämään miehen aivan maalin eteen. Siellä tulee yksi laukaus ja tuo on Matikaisen edellinen hanska, joka on jäänyt jäälle. Ja nyt tulee erittäin pahan näköinen taklaus, jossa Pekka Tuomisto ajetaan seinään. Ja sen jälkeen Pertti Lehtonen tulee hoitamaan poliisin tehtäviä Pauli Järvistä sukimaan tuonne jälkitilanteessa. Mutta tuo oli kyllä Pekka Tuomistolle erittäin vaarallisen näköinen taklaustilanne, jossa mies oli irti laidasta. Pauli Järvinen ajoi erittäin kovalla vauhdilla selkään ja tuosta tilanteesta. Toivon mukaan Pekka Tuomisto on kykeneväinen jatkamaan näitä otteluja. Pekka Tuomisto, jolle tässä tällä kaudella on tehopisteitä runsaasti kertynyt. Näin tuo tilanne tulee. Siinä Pauli Järvinen ajaa kyynärpäällä Pekka Tuomiston päällä päin reunusta. Ja nyt sitten neuvotellaan jälleen jatkoseuraamuksista. Pauli Järvinen on tuolla jäähyaitiosta ja Tuomiston tehosta voidaan kertoa, että runkosarjassa 43 tehopistettä ja jo 3 pistettä myöskin tässä playoff-kierroksilla. Ja ryntäyksestä näyttää sitten Antti Koskinen toimitsijoille rangaistusta. Ja tuo Pertti Lehtosenkaan törmäily kentällä ei jää huomiotta. Näin sekä Pauli Järvinen että Pertti Lehtonen lähtevät jäähypenkille ja 5 minuuttia näytetään siinä Pauli Järviselle ja tuota Pertti Lehtosen rangaistusta, kun ei edes valotaululle saada. Näin ei sen kestosta voida vielä puhua. Ja ainoastaan 2 minuuttia tuosta Lehtosen rikkeestä. Ja Järvisen teon pituudeksi ja jäähyn pituudeksi tulee 5 minuuttia ryntäyksestä. Ja tuo rangaistusaika on 49. Ja samanaikaisesti tulee lopputulos. Ottelusta kiekkoreipas KK 3-3. Ja näin sitten odotellaan, että tuolla kentällä saataisiin peli jälleen käyntiin. Iiro Järvi ja Marko Rönkkö. Ja tässä sitten joukkueen kapteeni Matti Haagman, joka tänään varsin tiuhaan on joutunut puhekontaktiin Antti Koskisen kanssa. Hän on tämä punaraitainen mies tässä keskialueella, joka on joutunut erittäin vaikeaan tilanteeseen jakamaan oikeutta ratkaisevassa ottelussa. 4. välieräottelussa, jossa Tappara tulee tasoittamaan voitot 2-2. Ja vieläkin sekaannusta kentällä tässä puolestaan Tapparan vaihtoaitio. Ja Reijo Mikkolainen lähikuvassa 3. erään kentälle tullut jo 1 maalin tehnyt mies. Ja näin on sitten peli jälleen käynnissä. Pauli Järviselle tulee tuo 5-minuuttinen. Ja näin jatketaan peliä toivottavasti puhtaammissa merkeissä, jotta tässä ottelussa
tässä merkityksettömässä kolmannessa erässä päästään loppuun, sillä jälleen on Anssi Melametsä kädet korkealla, Antti Koskinen käsi pystyssä, ja Melametsä vain odottaa, että hänelle vihellys tulee, ja näinhän se tulee. Anssi Melametsä lähtee rangaistujen aitioon, tulee lyömään vielä jälkitilanteeseen, ja mies osoittaa urheilijan lahjansa, niitä ei tunnu olevan. Anssi Melametsä, en tiedä monesta rangaistus tässä ottelussa, rangaistus tulee ajassa 49.31. Ja nyt sitten katsotaan, kumpaan suuntaan mies ohjataan. Jäähyaitioon, jossa on varsin täyttä. Ja suihkua, eli 20 miehillä on jo väläytelty, mutta tässä tulee ensin hänelle käsittäväksi tuosta huitamisesta rangaistuksia. Ja 2 minuuttia estämisestä tulee hänelle. Tuossa tilanteessa ei mitään suihkurangaistusta, ei siis tästä ole tuossa, eli miestä ei pois ajatu. 2 pelirangaistusta on saatu, 2-minuuttinen, joka ei kuitenkaan valotaululla vielä näy. Eihän siellä näy tuo Pertti Lehtosenkaan 2-minuuttinen, joten Tappara jatkaa 4-3 vastaan. Pekka Laksolalla kiekko, sen jälkeen Laksola saa uudelleen, odottaa ajan, antaa sitten Timo Sulille, joka laukoi hiuksen hienosti ohi takatolpasta. Numminen pitää hyökkäysalueella, Susi antaa maalin takatulopalle ja sinne nousee mies, ja nyt on Sudella vapaa maali, mutta hän ei laua. Tapparalla on varaa naatiskella savolaiseen tapaan kiekkoon. Nummisella tämä ohjaa ohi maalista, ja Koskisella on jälleen käsi pystyssä. Ja nyt sitten lyödään miestä, joka on vielä jäässä. Ja tämä on kyllä erittäin törkeä, että tämä on jääkiekolle huonointa mainosta, mitä on mahdollista. Joel Paunio, 2 erää. Penkillä sen jälkeen vaihtopenkiltä kentälle otettu mies Telo, yhden vastustajajoukkueen tärkeimmistä pelaajista. Ja jos Pentti Matikainen tällaiseen taktiikkaan syyllistyy, sitä tuskin uskon. Miehellä niin paljon näyttöä on kuitenkin jo edeltäneistä tärkeämmistä kamppailuista. Tämä on ainoastaan kuritonta joukkuehenkeä, jota valmentaja ei kurissa pysty pitämään. Ja näin peli jatkuu entisestään. Ja kohta ollaan pääsemässä tämän kolmannen puoliväliin. Joel Paunio on kuitenkin lähtenyt jo jäähypenkille, ja nyt odotellaan sitten, minkä pituinen rangaistus tulee hänelle. 49.55. Ottelu. 2+10 minuuttia keihästäminen. 5 miestä vaihto jäähypenkillä IFK:lta. Jussi Lepistö joutuu kärsimään tuota 2 minuuttista, kun rangaistu pelaaja on ilmeisimmin siinä. Hän on siellä keskellä. Pertti Lehtonen, Jussi Lepistö, Joel Paunio, Anssi Melametsä, ja tuohon väliin mahtuu vielä 1 mies, mutta kun näistä kaikista nimistä vielä mukana pysyisi. Tuo Marko Rönkkö ilmeisimmin, joka kyllä Rönkkö siinä välissä istuu. Tappara jäähyaitio on myöskin auki. Ja tuo Kalevi Nummisen antama kommentti tämän ottelun linjasta ja seuraavan ottelun tuomarilinjasta tulee olemaan todella merkitsevä. Näin on myöskin Tapparan jäähyaitiolla jauki, Tommi Pohja ja Pauli Järvinen istuvat tuolla Tapparan rangaistujen penkillä. Nyt sinne viedään jääpussia. Ja Muuberi, mies, joka tavallisesti seisoo loppuun, oman vaihtopenkinsä, eli IFK-joukkueen selustasta. Näin on aikalisesti myöskin päättynyt, joka tuon aikaan 49.55 vihellettiin. Ja nyt on sitten puolestaan Rauno Korven aika varsittaa kentälle uusia pelaajia. Ainoa tilonaihe tästä ottelun kolmannesta erästä ja koko ottelusta on se, että rumasti taklastu Pekka Tuomisto, että Teppo Numminen näyttävät olevan kykeneviä jatkamaan ottelua. Pekka Tuomisto. Ja nyt on sitten Kari Laitinen myöskin passitettu jäähypenkille. Ja 6 kenttäpelaajaa. Tämä on playoff-historiaa. Tässä on tehnyt Tappara ensin playoff-historiaa ensimmäisenä 9 sekunnilla, jossa Timo Susi vei joukkueensa 1-0 johtoon. Peli on 10-3, IFK-pelaajia on 6 kappaletta jäähyaitiossa. Molemmista joukkueista on 1 mies ajettu jo pelirangaistuksen myötä pois, kun IFK pääsee 3-4 vastaan pelaten nostamaan hyökkäystä ylöspäin. Ari Kuisma sen jälkeen. Raimo Hirvonen näkee jo hieman ironiaakin tilanteessa ja antaa syötön maalivahdille. Tämä avaa Ari Kuismalle ja Kuisma lyö Tappara päätyyn. Vajaa 10 minuuttia on peliaikaa jäljellä.
ja nyt sitten pelaillaan toivottavasti vähemmän uhreja vaativissa merkeissä. Jari Kuisma ajaa kiekottomaan miehen kiinni. Kyseessä on Timo Susi, sen jälkeen Erkki Lehtonen, joka saa Jari Kuismalta poikittaisen mailan. Näin on jälleen Antti Koskisen käsi pystyssä. Erkki Lehtonen pitää kiekkoa, Kuisma hänellä edessään. Nyt on Sudella kiekko. Kuismalle on jo 1-2 minuuttinen tulossa. Nyt hän jälleen puuttuu kiekottomaan pelaajaan. Koskinen ei kuitenkaan vielä rangaistusta vihellä, koska tuo kiekko pysyy Tapparalla. 11 minuuttia on kohta pelattu täyteen ottelun kolmatta erää. Kiekko lyödään IFK-maalin takaa Erkki Lehtoselle. Sen jälkeen Timo Sudella kiekko. Ja näin joukkueet pelailevat tuota tilannetta. IFK ei 3-5 vastaan pelaatessaan pyri kiekkoon kiinni. Tappara tappaa sekunteja. Sillä seuraavasta IFK-miehen, IFK-pelaajan kiekon kosketuksesta tulee jälleen rangaistus. Timo Sudella kiekko. Nyt Sudelle uudelleen. Pekka Laksola on tuollainen syöttökumppaninsa. Nämä miehet veivaavat keskenään. Ja sitten myöskin Hirvonen yrittää ja Jutilaa pois maalin suulta. Teppo Numminen lähtee laukaukseen. Urainen torjuu. Numminen saa laidasta kiekon uudelleen. Harauttaa. Ja sitten kiekko Jutila, Numminen ja Laksola. Laksolalla uudelleen peliväline. Sudelle kiekko. Laksola. Numminen. Laksola. Ja Susi. Sen jälkeen syöttö päätyy. Erkki Lehtonen antaa tilanteen odottaa, syöttää sitten Nummiselle. Siinäkään ei Hirvonen pääse tilanteeseen. Ja jatkotilanteessa Timo Jutila lyö kiekkoon Jarmo Urhosen selän taakse valotaululle ajassa 51-45 lukemiksi. 11-3. Ja uskon, että huomenna vasta painetussa sanassa pystytään kaikki tämän ottelun ennätykset tuomaan esille. Tässä tuo Tapparan hyökkäyksen kehittely. Numminen hukkaa kiekon, ei pääse laukomaan. Ottaa kuitenkin Hirvosen pois tilanteesta ja Jutila laukoo rystyllä verkon perille. Näin Timo Jutilalle merkitään tuo ylivoimamaali ajassa 51-45. Tämän ottelun kolmannen erän erittäin hidas kulku on myöskin vaikuttanut siihen, että tuolla Mikkolaisen maaliaikana merkittiin aikaan 55-16, vaikka peliaika oli kulunut 45-16. Ja tuohon uusimpaan Tapparausumaan syöttäjiksi merkitään Teppo Numminen ja Erkki Lehtonen. Tapparalla kiekko jälleen, näin tuo Ari Kuisman rangaistus jää viheltämättä, sillä siirretty rangaistus oli tulossa siinä vaiheessa, mistä Tappara tuon ylivoimamaalin teki. Timo Jutila, Reijo Mikkolainen, Janne Oksanen, vajaa 8 minuuttia peliaikaa. Sieltä tulee Jutilalla syöttö Ojaselle, tämä parivaljakko pitää nyt kiekkoa tasaiseen tahtiin ja Ojasella tällä kertaa. Ojanen nousee ylös, lähtee tuolpalle kiekonantoon ja sinne nousee Jukka Marttila. Ja näin on myöskin, näin on jokainen Tapparapuolustaja saanut tähän otteluun tehopisteitä. Jukka Marttila tekee henkilökohtaisen osuman, mies on selvästi helpottunut ja iloissaan. Pelin tulokseen vaikuttaen hän tuohon ei kovin ratkaisuva välttämättä ole, mutta henkilökohtainen onnistuminen urheilussa on aina arvokas asia. Ja näin 12-3 lukemat ajassa 52-16. Tässä ottelussa tehdään playoff-historiaa niin monella saralla, että niitä ei pysty laskemaan. Tapparan nopein maali, pelirangaistuksia pari. Ja kun nyt on ottelussa tehty osumia jo 15, tullaan kirjaamaan monenlaista merkintää tilastoon. Marttilalle maali ja sen jälkeen Uronen puuttuu peliin. 7,5 minuuttia on peliaikaa jäljellä, kun Tappara peruuttelee omasta päädystä uuteen hyökkäykseen. Jutila jatkaa, jättää taaksepäin ja näin on sitten kiekko Ojasella. Reijo Mikkolainen. Marko Rönkkö lyö häntä melko vahvasti, mutta tuohon ei Koskinen puutu. IFK on alivoimatilanteen purku ei onnistu, sen jälkeen kiekko. Ja näin on jälleen IFK:lle tulossa rangaistus. Timo Jutila, Janne Ojanen, Reijo Mikkolaista on lyöty siinä kuin vierestä sikaa. Mies odottelee nyt maalin edustalla, että pääsisi tilanteeseen. Ei lähde pelaamaan tuota sääntöjen vastaista jääkiekkoilua, vaan odottaa tuota IFK-rangaistusta. Nyt ajaa Raimo Hirvonen kovaa miehen kiinni, mutta Hirvosen otteista sanottakoon se, että mies harvemmin sääntöjen vastaisiin otteisiin turvautuu. Nyt on kiekko Janne Ojasella, tekopaikan mahdollisuus, jälleen syöttö. Näin IFK kolmiota revitään rikki. Jälleen on siis IFK-rangaistus tulossa, siksi Antti Koskisen käsi pystyssä. Timo Jutila valelaukaus, sitten tulee syöttö Ojaselle. Ojanen syöttää neljön kesken ja sieltä tulee Marttilalle toinen osuma tähän otteluun. Ajassa 53-23 Ari Kuisma ja ajaa mieheen kiinni vielä maalinteon jälkeenkin. Ja nyt sitten selvitellään tuota tilannetta. Tuo yksi rangaistus jää toimeenpanematta tuon maalin takia ja näin myöskin miessumma tuolla IFK-jäähyaitiossa alkaa pikkuhiljaa purkaa. 13-3 lukemat valotaululle ja Ari Kuismalle vielä tulee tuossa tilanteessa vielä rangaistus. Ari Kuisma, joka
hankki itselle kyseenalaista kunniaa ja mainetta näillä tekosillaan. Poikittaista mailaa näyttää siellä Antti Koskinen. Sama aika kun tuolle maalillekin. Ja näin tulee tuo Jukka Varttilan tarkka raukaus. Siinä on Timo Susi mainiosti tekemässä maskia. Ja jätkitilanteessa tulee siinä sitten tuo Kuisman kohtuuton poikittainen mailla. Ja Jukka Varttilalle toinen osuma tässä ottelun kolmannen erän kuluessa. Ja Ari Kuismalle rangaistus. Keskipiste seuraavana pelialoituspaikkana. Ja Jukka Varttilan maaliin merkitään syöttäjiksi Janne Ojanen ja Timo Jutila. Peli jälleen käynnissä ja näin pelaillaan keskikentällä. Varsin pitkäksi tämä ottelu on myöskin muodostumassa, sillä aloitettiin ihan suoraan pelin pelaaminen 8.30. Ensimmäinen erä on tuo vielä varsin nopea tempoinen. Tämä toinen ja kolmas erä ovat sitten venyttäneet ottelua ja poikittaista mailasta tuo Kuisman rangaistus tulee 2-minuuttinen tällä kertaa ja sen jälkeen Tappara pääsee jälleen ylivoimapeliinsä. 4-3 vastaan kiekko pelataan hän luoksuun, joka ohjaa Urosen selän taakse lukemiin 14-3. Ja pelikello siinä vielä hieman yritti käydä, mutta 14-2 on tuo aika, kun aloittaulle 14-3 lukemat tulevat ja Anni Oksanen on maalin ansaittu tekijä. Hän ohjasi tuon syötön verkon perille tässä. Tällä kaudella kovia kokenut, varsin pitkän linjan, erittäin kokenut, hyvä sentteri, joka kunnostautunut yhdellä kausilla hyvillä kiekonriistoillaan varsinkin. Ja nyt tuo IFK:n puolustuksen poikki repivä tilanne tulee uudelleen ja siellä tulee syöttö maalin ohjaukseen. Tulee siihen tilanteeseen ihan luokseen, joka sivuuttaa keveästi Jarmo Urosen ja näin verkon perille 14-3. Ja tuohon maaliin merkitään syötteiksi sekä Harri Laurila että Jyrki Silius. Ja IFK on päädyssä. Peliä käydään eteenpäin. Vajaa 6 minuuttia peliaikaa jälleen. Jarmo Uronen puuttuu peliin. Purkaa tuon alkaneen Tappara-painostuksen. Nyt Tapparalla 5-3 vastaan kentällä. Heidän yhdistelmänsä valotaulu ei enää kykene kertomaan noita rangaistuksia, joita IFK päädyssä istutaan. Joka tapauksessa ainoastaan 3 pelaajaa IFK:lta kentällä. Ja hypenkillä vielä 2 miestä. Oksanen syöttää puolustukseen. Sen jälkeen löytyy Pauli Järvinen. Järvinen syöttää kesken Harri Laurila. Järvinen. Boiko tulee 4. IFK-pelaajaksi ja sen jälkeen IFK pääsee myöskin katkaisemaan tuon tilanteen. 5 viimeistä minuuttia ottelusta käynnistymässä hetken kuluttua, kun siinä Jarkko Laiho varsin kylmäverisesti tappaa aikaa antaa kiekon puolustukseen ja näin Tappara vaihtaa tuoreen viisikon jäälle. Viimeinen 5 minuuttia on heti sitten käynnistynyt. IFK aloittaa ylösnousunsa kiekkoa tuomassa Simo Saarinen avauskeskialueelle suoraan Tappara Lapaan Laksola. Sen jälkeen Numminen. Ja nyt näyttäisi siltä, että nuo likaisotteet toivon mukaan alkavat pikkuhiljaa jäädä tämän ottelun kulusta. Ja loppupäästäisiin pelaamaan hieman rehdemmissä urheilumerkeissä. Ules tuo kiekkoa Sami Sireen, joka on myöskin tullut tässä kolmannessa erässä ottelussa kentälle. Tappara luotsi Rauno Korpi piti 4. ketjua varalla, mutta sen jälkeen Tero Toivola, kun on joutunut pelirangaistuksen myötä siirtymään pois, on sitten myöskin tuo neljännen ketjun miehet otettu tuonne muiden ketjujen lisäksi. Ja samalla sitten myöskin Tappara tulee ja avaa hyökkäystä. Ja jälleen on sitten kädet pystyssä. Tällä kertaa Antti Koskinen näyttää estämistä. Ja tuon vihellyksen myötä odotellaan sitten, sieltä tulee Tappara-pelaaja jäälle. Mutta lisää jäähyjä on luvassa. Kari Heikkinen ilmeisesti tuosta rangaistuksen saa. Mies hieman protestinomaisesti heittää siinä pelivälinettään ja myöskin näytetään sitten käsiä vankeille, joka tietää käytösrangaistusta 10 minuuttista. Ja tämä on nyt sitten, tämä 10 minuuttinen ei tule Tappara-pelurilla vaikuttamaan seuraavaan otteluun, mutta tuo usein jo toistamani Kalevi Nummisen kannanotto. Tuntuu nyt siltä, että tuo Tapparan nuori ryhmä ei aivan kaikista kahinoista malta olla poissa. Näin myöskin Heikkinen turhaan tuottaa kymppiin ja todellaan sitten tuonne Tapparan vaihtoaitioon toista miestä, joka nimellisesti kärsii tuon 2 minuuttia, koska Heikkinen ei 2 minuutin päätettyä voi vielä tulla kentälle, koska hänellä tuo 10 minuutin käynnistyy ja nyt sitten Tommi Pohja lähdetään sijaiskärsijäksi jo toisen kerran tässä ottelussa ja Pohja spurttaa. Ja menee jäähypenkille. 4:04 peliaikaa jälleen. Tappara johtaa 14-3. Keskialueella Simelametsä
Janne Ojanen vastakkain aloituksessa. Rick Strahanille kiekko, Melametsä kaataa Ojasen, tuota ei Koskinen näe. Ja sen jälkeen Kuisma nostaa IFK-hyökkäystä ylöspäin. Siinä puuttuu Draper peliin ja sen jälkeen sitten Melametsä tulee toistamaan koiruutensa keskialueelle, hankkiin vartavasten itselleen rangaistuksen. Ja nyt sitten ilmeisesti myöskin kyllä Tappara-pelaaja siitä lähtee jäälle, että tuo on tuollainen Salomonin tuomio. Sen jälkeen ylimääräistä kanimista vielä jäällä Marko Rönkkö, Reijo Mikkolaisen kiistakumppanina. Antti Koskinen on näyttänyt kahta miestä rangaistujen penkille. He ovat ilmeisimmin Janne Ojanen ja Anssi Melametsä, joka tuossa kuvan ulkopuolella tuo parivaljakko pääsi uudelleen vauhtiin. Ja Melametsä on jo siellä rangaistujen penkille. Nyt toiseen lukuun menee sitten puolestaan Janne Ojanen ja miehet joutuvat jäi penkeille ajassa 56-06. Väkivaltaisuus 2 minuuttia. Melametsälle ja Ojaselle 2 minuuttia huitomisesta. Näin ennätyksiä varmasti rikotaan kaiken aikaa. Tuo vajaa 4 minuuttia peliaikaa jäljellä molemmilla joukkueilla. 3 kenttäpelaajaa jäällä ja nythän sitten katsotaan tuota vauhtia ja tekniikkaa, jolla irrottaudutaan tilaa pelata. Marko Rönkkö hakkaa kiekotonta miestä. Koskinen ei puutu. Sen jälkeen on Timo Jutilalla kiekko. Rönkkö luistelee Mikkolaisen kyljessä kiinni, sen jälkeen Jutila jatkaa ja Marttilalle. Marttila syöttö ja nyt sitten Rönkön rikkeet huomataan. Antti Koskisen nenän edessä lyöty huitominen tuo rangaistuksen ajassa 56-33. Marko Rönkkö, joka on varsin useasti jo vieraillut myöskin aiemmin tuolla jäähypenkillä, lähtee nyt sitten huitomisesta 2 minuutin rangaistukselle. Rikkeisiin on enää vaikea asennoitua. 4 miestä on jäähypenkillä IFK:sta, 3 miestä Tapparalta. Ja IFK-riveistä on mitä ilmeisimmin poistunut myöskin Pekka Tuomisto. Ja tuo on minun mielestäni, Pauli Järvinen on niin ikään poistunut pelin kulusta. Ja ainoa, mitä toivon, että tässä ottelussa ei tule tapahtumaan, on se, että nämä keskeisten joukkueiden pelaajat todella loukkaantuisivat niin pahasti, että ylihuomiseen otteluun eivät mukaan pääsisi, sillä silloin varmasti palataan jälleen säätöjen mukaisesti jääkiekkoa kaikkien hienouksien puitteissa. Tämän ottelun retkahdettua ja ajoissa ja näin nämä koirurit ovat päässeet pesiytymään tähän otteluun. Simo Saarinen karvaa korkealta. Tappara pääsee kuitenkin nousemaan keskialueelle. Pertti Lehtonen, Reijo Mikkolainen tilanteessa vastakkain. Kiekko jää miesten jalkoihin tuonne reunukseen. Lehtonen onnistuu syöttämään Saariselle. Ajaa 3 minuuttia on peliaikaa enää jäljellä. IFK päästä peruutellaan uuteen hyökkäykseen liikkeelle. Ja näin tuo kiekkoa Pertti Lehtonen. Syöttö laitaan, Simo Saarinen nousee eteenpäin. Ja kyllähän kentällä nyt on tilaa liikkua. Pertti Lehtonen, Simo Saarinen, tämä kokenut ja taitava puolustaja pari syöttelee 2 kesken. Pitää kiekkoa IFK on hallussa. 2,5 minuuttia varsinaista peliaikaa jäljellä. Tappara johto 14-3. Ja Tapparasta pääsee keskialueella kiekon riistoon Sami Sireen. Jälkeen laukaus, mutta Jarmo Uronen torjuu. Ja näin on IFK:lla uudelleen kiekko, kun Sami Sireen sitten kuitenkin karvaa itselleen ja Tapparalle pelivälineen tuossa IFK-alueelta. Ja 3 puolustajaa on sitten hetkellisesti siinä jäällä IFK:lla. Nyt tulee sitten Strahan kolmanneksi. Kolmannen erän 2 viimeistä. Ja näin 2 viimeistä peliminuuttia pääsevät käynnistymään. Tommi Pohja, joka onneksi me pääsee myöskin peliä hieman kokeilemaan. Hän on sijaiskärsinä istunut jo pariin otteeseen. Sitten tulee laukaus. Uranen torjuu eteensä. Kiekko pyörii vielä tuossa edustalla ja sen jälkeen Antti Koskisen käsi on jälleen pystyssä. 2 miestä on lähdössä rangaistujen penkille ajassa 58-11. Jarik Strahan on IFK-joukkueessa tuo rangaistuksen saanut pelaaja ja poikittaisesti tuo Antti Koskisen käsimerkki tarkoittaa, siinä ei ilmeisimmin Tapparan pelaaja jäähyllä tulla passittamaan. Rick Strahan saa tuon 2-minuuttisen poikittaisesta ja jäähyn aika on 58-11. Näin odotellaan sitten seuraavaa aloitusta, joka tulee B-pisteelle IFK-alueelle. Tappara tulee pelaamaan yhden miehen ylivoimalla 4-3 vastaan pelaten. Valotaulu on ollut eksyksissä näistä rangaistuksista jo varsin pitkään, koska niin paljon niitä peräkkäin tuli, että kaikkien käynnistymistä ei enää pystytty sähköisellä ajanotolla tuolla valotaululla esiin tuomaan. Sen jälkeen käsikäyttöiset kellot ovat jälleen arvossa arvaamattomassa, kun näitä lasketaan. Samalla on myöskin Tappara sitten 5 kenttäpelaajalla jälleen jäällä. IFK on 3 vastaan. Kiekko pystytään pitämään IFK-alueella. Ari Kuisman ryntäys. Sen jälkeen tulee puolustajalle vetopaikka ja Teppo Nymminen tekee maalin. Ari Kuisman hankkii vielä poikittaisen mailan. Tämä on toinen
rangaistus Sari Kuismalle Tapparan maalinteon jälkeen, jos hän jälkitilanteessa ajaa poikittaisella mailalla Tapparan pelaajaa päin. Sari Kuisma, joka on tullut vaihtopenkiltä keskenottelun jälle, ajaa siinä kiinni Tommi Pohjaan, mutta Teppo Nummiselle maalit. Siinä Teppo Numminen lähikuvassa. Näin tuo tilanne kehkeytyy. Sari Kuisma ajaa siinä kiinni miehen, mutta myöhästyy tilanteesta. Syöttö tulee Teppo Nummiselle, joka pääsee tuolta puolustajan tontiltaan Raivo Hirvosen ja Sami Sirenin maskista lyömään kiekkoa. Näin kiekko eteenpäin, sitten laukaus ja aivan takatolppaa hipoen Teppo Nummisen maali tuonne aikakirjoihin kirjataan. Tommi Pohjalle tulee. Ja sitten tuo Sari Kuisman poikittainen ja tekoajat ovat 58-25, 15-3 valotaululla Tampereen Tapparalle. Sari Kuismalle poikittainen maila samassa ajassa ja keskipisteeltä jatketaan entistä vakuuttavammin. IFK tulee pelaamaan kolmella kenttäpelaajalla ottelun loppuun asti. Neljä miestä on heiltä jäähypenkillä tässä vaiheessa. Puolitoista minuuttia peliaikaa jäljellä Marko Rönkkö kiekon kanssa. Sen jälkeen tilanteeseen Pohja ja Sireen tavoittelemaan pelivälinettä, mutta kiekko tulee Saariselle. Saarinen avaa mainiosti eteenpäin Anssi Melametsälle. Melametsä, joka kyllä kiekkoiluun sitä avultaan pystyy varsin näyttäviin suorituksiin, tuo jälleen kiekko eteenpäin. Hänet kaadetaan, siihen ei Koskinen puutu. Tämän jälkeen Tapparalla kiekko. Ja nyt Tappara nousee 2-1 hyökkäykseen, ylös tuo kiekkoa Sami Sireen. Antaa toiselle laidalle, mutta Marko Rönkkö pääsee katkoon. Hyvin hän Rönkkö tuossa tilanteeseen mukaan puolusti ja tuli mukaan, ja sen jälkeen on Pohjalla kiekko syötty puolustukseen. Viimeinen minuutti on ottelusta jo käynnistynyt, ja näin on Tappara-pyöritys vielä käynnissä. Timo Sudelle kiekko, tämä antaa puolustukseen Laksolalle. Laksola susi, ja nyt on Sudella avoin vetopaikka, hän laukoo, mutta kiekkokin mahtaa Saarisen mailasta korkeuksiin. Näin 45 sekuntia jää pelaamatta ottelua, jota Tappara johtaa 15-3. Kun tultiin ottelun kolmanteen erään, olivat lukemat 9-2. Sen jälkeen on nähty 6 Tappara-osumaa ja 1 IFK-osuma. Pekka Tuomisto vastasi tuosta IFK-maalista. Ja yksi pahimmista ja ruumista tilanteista on ollut se, kun Pekka Tuomisto taklattiin yhtenäisestä tilanteesta laitaan. Siitä Pauli Järviselle vihellettiin toki rangaistus, mutta sen koomin ei Pekka Tuomistolla jäällä näkynyt. Myöhemmin on myöskin Pauli Järvinen telottu, joten varsin pitkään sairauslistaa tämä ottelu ennustaa ja enteilee. Ja se on yksi suurimpia miinuksia tietysti tälle ottelulle, mitä voidaan kirjata. Timo Jutila nousee hyökkäykseen, nostaa rystyltä, nostaa ohi maaliin. Viimeinen puoli minuuttia on käynnissä. Jutila kiekon kanssa syöttö puolustukseen. Sen jälkeen kiekko päätyy nyt väliin, kuitenkin katkaisee hyvin Raivo Hirvonen ja Joel Paunio pääsee yrittämään ylösnousua. Siinä kuitenkin Jutilan puhdas vartalotaklaus. Ja sen jälkeen Tappara purkaa omasta päätystä. Ojasella kiekko toistakymmentä sekuntia hieman peliaikaa jäljellä, kun Ojanen tuo tuonne maalin eteen ja ei siinä pääse sitten aivan tekosiaan viimeistelemään. Ja miehet nojailevat vieläkin toisiinsa. Peliaikaa toki ainoastaan 7 sekuntia jäljellä, kun Joel Paunio käy hankkimassa itselleen rangaistuksen. Töykkii siinä Reijo Mikkolaista ja näin 32 Joel Paunio menee aivan suotta nyt toisesta luukusta sisään, sillä 7 pelisekuntia on jäljellä ja Antti Koskinen antaa hänelle kiinni pitämisestä 2 minuuttisen ajassa 59-53. Tästä ei puhutu enää kuin Hesperian ihmisen. Ja näin yksi mies lisää Jekku vaihtopenkille. Siellä istuvat Jussi Lepistö, Sari Kuisma, Rick Strahan ja nyt sitten myöskin Joel Paunio. IFK pelaa 3 pitä vastaan nämä viimeiset 7 sekuntia, kun Timo Jutila menee liinatuomarille vielä viimeiset mietteensä kertomaan. Näin odotellaan tuota B-piste-aloitusta. Ja Timo Jutilalla vetopaikka, vielä hän laukoo, Jaro Moukonen torjuu ja 1 sekuntia peliaikaa pelaamatta. Ja Matti Haagman, joukkueen kapteeni, ei ole viitsinyt peliin enää osallistua pitkään toviin. Ja Laitinen on toinen mies, joka lähinnä pelillisessä mittelössä on voimansa näyttänyt näissä välieräotteluissa. Heidän ei tarvitse tuohon koiruuksien kurimukseen lähteä. Nyt on myöskin Draper tullut jo sinivivalle vastaan. Hän odottaa ainoastaan kiekon pudotusta, joka pelistä on jäljellä. Timo Susi on siinä Tappara-joukkueesta Lehtosen ja Pekka Laksolan kanssa. 15-3 ovat ennätyslukemat kotimaisessa playoff-kiekkoilussa. Lähtötilanteessa ajavat vielä IFK-pelaajat miehiin kiinni. Antti Koskinen vielä ei ole toistaiseksi käsi pystyssä, mutta silmä tarkkana hän tilannetta seuraa. Ja näin on sitten keskipiste. Aloitukseen ei enää ole aikaa ja toivottavasti tämä nyt lisäkahino, että päästään päättämään tämä ottelu. 20 minuuttia on pelattu täyteen myöskin kolmatta ratkaisevaa erää. 15-3 Tappara on voittanut tänään
IFK:n joukkueet mittelevät uudelleen vastakkain. Ja Reijo Mikkolainen saa tuta siinä vielä IFK-laisen jääkiekkoilun. Ja kuvaavaa viimeisen erään on se, että Draper on torjunut 3 kertaa. Peli on pyörinyt jatkuvan ylivoiman myötä Tapparan hyökkäyspäädyssä. Ja Tappara voittaa ottelun 15-3. Seuraavan kerran joukkueet kohtaavat ylihuomenna Helsingissä, jossa on todella paljon kyseessä. Silloin tällaista jäähysumaa ei tulla näkemään. Ja nyt vain odotetaan sitä, että miehet pääsevät omista kopeistaan pois sitten, ettei tuossa enempää nahinaa nähdä. Ja IFK-rangaistuksia odotaan vielä. Rangaistuksia tulee tuon viimeisen nahinan päätteeksi. Näin on Antti Koskisella todella pitkä hikinen ilta, jos tähän mielestäni on. Koska peli on ollut täysin kohtuutonta, voidaan sanoa, että Antti Koskinen on selviytynyt urakastaan hyvin. Yleensä tuomareita pyritään mollaamaan pelin jälkeen, mutta mielestäni siihen ei ole aihetta. Erkki Lehtonen on mies, joka kunnostautuu alun ratkaisuilla otteillaan ja saa palkintoja. Samaan pääsee myöskin Teppo Numminen ja sitten tulee vielä Timo Suden palkintojen noutoaika. Ja nyt sitten miehet toivottavasti urheilullisesti viimeisestä kättelykierroksestaan läpi pääsevät. Näin tuo tilanteiden kuumuus ja ratkaisevuus on jo poissa mielistä. Ja 15-3 on Tappara selvittänyt 4. ottelun. Seuraavan kerran joukkueet kohtavat tiistaina tuolla Helsingissä ottelussa, joka ratkaisee kultamitaliottelun joukkueen. Ja niin on sitten päästy jo osittain jääkiekkoilussakin selville vesille. Tampereen ottelu on nimittäin sitten vihdoin jo päättynyt. Tappara voitti tuon pelin loppujen lopuksi maalein 15-3. Näin otteluvoitot ovat 2-2 ja 5. ja ratkaiseva välieräpeli pelataan tiistaina Helsingissä. Tuo loppurymistely Tampereella merkitsi sitä, että Helsingin IFK:n jäähyminuutit nousivat peräti 88 ja Tapparan 47. Taistelu SM-liigan toisesta finaalipaikasta jatkuu tiistaina Helsingissä. Tappara nimittäin teurasti Helsingin IFK:n tänään 15-3. Ottelussa jaettiin peräti 130 jäähyminuuttia. Samoin jatkuu liiga karsinta. KK voitti kiekkoreippaan 4-3.